No niin, ja tervetuloa jouluolut maisteluvideon pariin. Elikkä jouluisinhan kauppoihin tulee näitä eri valmisten jouluoluja. Tässä on esim. 3 Olvin, Hartwallin ja Koffin nämä perus jouluoluet. Ja sitten löytyy matkaan pari muuta, sillä on Karhua on myöskin Koffin juomia. Ja sitten on tämmönen Saimaa ja Keisarin jouluolut. Ja varmasti lukemattomia pienempien panimoiden jouluoluvia on tuolla, mutta tämmöset ois nyt testissä. Niin vertaillaan vähän noita makuja ja sävyjä ja mikä noista ois raatissa paras. Tosiaan niitä mahtais olla vaikka minkälaisia. Tuommoiset tällä kertaa laitetaan vähän valastusta lisää tänne. No niin, ja aloitetaanhan pikkuhiljaa testi. Eli tämmöiset onnekkaat nyt pääs idänjunttien jouluolut raatiin. Monia mielenkiintoisia oli, mutta arvelin, että tässä voisi olla nyt semmonen sopiva verrattava määrä. Ja tosiaan aloitellaan näistä perus tunnetuimpien panimoiden oluvista. Elikkä ensin on Koffia. Koffin jouluolut 4,5% lasipullossa. Löytyy myös tölkissä vastaavaa, mutta maistellaanpas ensin tätä. Sävyero on huomattava jo vaikkapa tuohon Hartwalliin. Tuo on kaikista tummin. Tummin ehkä, no en tiedä, on tuo aika tumma tuo. Tämä on vähän vaaleampi tämä Koffi väriltänsä. Ei liian kitkerä. Jouluoluthan on yleensä tummaa olutta ja siitä johtuen myöskin ehkä vähän kitkerän makuusta, mutta tämä ei omaan makku ainakaan liian kitkerä ole. Ja nämähän on henkilökohtaisia makuarvioita tässä, mutta aina sitä voi tuonne kommenttikenttään kommentoida, onko samaa vai eri mieltä. Joo. Semmoista oli Koffimauttansa. Ihan ok, ei liian kitkerä siis. Sitten Hartwallin Lahden erikoista jouluolut. Tää on 5,3%, eli tää on vähän vahvempaa. Ja myöskin vähän ehkä hintavampaa. Sepä monesti mennäänkin nyt prosenttien mukaan. Ja joo, tää oli väriltänsä pikkusen tummempaa. Tää on oikeastaan näistä kaikista, mitä tässä nyt on maistelussa, niin tummimman väristä. Nämä on kaikkein vaaleimmat Karhu ja Saimaa, mutta toki lasikin on vähän isompi, että sekin vaikuttaa, mutta on se vaaleampaakin. Tämä on tummimman väristä. Ja heti on ätkymän makuunenkin, kun tuo on semmonen, tässä sanotaan ihan etukannesta tumma ja samanttinen täysmalaspu ja hiiva. Ja kyllä tää heti on semmonen vahvemman, voimakkaamman, niin kuin paljon kitkerämpi, sanotaanko näin. Tässä aina hassusti esimerkiksi perus Sandels-tölkissähän lukee, että vahva ja pehmeä olut. Se on aika hassusti sanottu, mutta sitä on kielen päällä sitten kuvailtava. Tähän asti ehkä ite niin ottaisin tämän Koffin. Tää on ehkä liian semmonen. Ei ruuan kanssa ehkä yhden tölökin joos, mutta aika tarvitis ihan nuinkaan tumman tujunen olla. Siirrytäänpä sitten tänne Olviin. 5% tasan 5. Tätä on pitkässä tölökissä. Oikeastaan taitaa olla myös lasipulloissa, ainakin aikaisempina vuosina on ollut. Sävyltään hintun verran haaleampaa kuin tuo Hartsu, ehkä Koffien verrattuna on paljonkin tummempi väri. Nää ei hirveästi vaahunut kun rauhallisesti kaato. Jotkut jouluoluet suositellaan, että ne ei liian kylmiäkäs saa olla kuin juumautta. Nämä oli nyt kaikki jääkaapissa.
olvia. Jännä semmonen jälkimaku tulee vähän tuossa olvissa. Ihan alku on hyvä, mutta semmonen outo jälkimaku lehahtaa kielelle tuossa. Kyllä näistä peruspanimoiden oluvista niin paras oli tuo Koffi omaan makuun. 1, 2, 3. Olvissa oli joku jälkimaku. Jääpi semmonen. Saunassa voisi olla ihan hyvä maku. Ei, tai ruuan kanssa, mutta ei pelkistettynä aika outo maku. Voitais antaa arviointi. Perus 5/5 taulukkoarviointi. 3,5/5. 3/5. 2/5. Nuille arviot. Minun mielestä. Sitten siirrytään tänne tuonne ja otetaan tähän väliin tuo karhuhypättä, koska se on aika lailla myös perustuote. Karhua on vähän niin kuin Koffin tuote. Ja nyt jouluoluvina sitten. Vähän niin kuin Sandel sanoi Olvin tuote tai Alekokki. Virolainen tämä niin tullut myös Suomessa Olvin kautta, mutta elikkä tämmönen Koffin karhun jouluolut 4,8%. Pitkässä tölkissä löytyy. Maistetaan sepästyt juntit Lassiin kunniakkaan. Sävyltä vähän vaaleampi ehkä kuin muuta. Tämä on tosi hyvä maku. Ja pakko paljastaa, että tätä on maistanut ennenkin, niin tämä on saunassa erittäin hyvä. Joulusaunan tuommoinen karhu. 3. Ei kyllä karhu saa 4/5. 4/5 ihan heittämällä. Sitten voitais mennä pykälä taaksepäin, eli keisarin jouluolut. Purkki on tämmönen pieni. Sen isompana en oo tätä nähnyt enkä sixpackeissa. Tämmönen tarra lyöty vaan tähän. Mutta ulkoasu on jo vähän joulusampi. Olvillahan on erittäin hieno tuo tölökki, mutta Hartwallilla on aika, jos ei lukisi joulu, niin menisi äkkiä pääsiäisoluun vaikka saa sekaisin. Mutta keisari, tää on 5% kanssa tasan. Sitä ei heitellä mitään puolikkaita numeroita niin kuin Olvilla, tässä on tasan 5%. Ja maistellaanpa sitten. Sävy on vaaleampi ehkä kun nuo Koffin kanssa aika saman sävyasteikolla. Tuo oli tosi tumma ja tää on sitten vaaleampi. Eli keisarin joulu. Tässä on joku jännä. Hyvä on maku, mutta joku hyökkää semmonen sivumaku. Mutta tässäpä sanottakin, että tumma savunmaltainen lager. Niin sitäkö siihen on onnistuttu ujuttamaan nimittäin? Kyllä nyt kun tietää, että tuo savunmaltainen on, niin kyllä sitä voisi savunmakuna kuvailla. 3,5/5 antaisin keisarin jouluoluelle. Ja viimeisenä sitten täällä raatissa on tuommoinen löyty kun Saimaan jouluolut. 4,5% sävy tässäkin aika lailla vaaleampi kuin noissa muissa. Ja onko tämä sitten minkä panimo Saimaan? Jaa. Mikä näistä nyt on se panimo, mutta onko tämäkin nyt jonkun pienemmän lafkan sitten tekemä? Mutta joo, maistellaanpa sitäkin sitten. Sekin pääsi idän joteklassiin. Se oli 4,5%.
En tiedä voiko tässä sitten antaa paremmuuspisteitä, koska tää lähentelee jotain tavallisen oluen makua, ja kun tää sävykin on haaleampi. Mutta erittäin hyvä makuinen, siitä ei pääse mihinkään. Että kyllä melkein 4/5 antaisin, mutta no jouluolutta se on. Mutta onko se sitten lähentelee kyllä semmoista tavallisen pehmeän oluen makua, niin rokottaisiko siitä nyt vähän? Ei, mutta kyllä jouluna ollaan niin hyvällä päällä, että ei kehata pienistä valittaa. 4/5 saapi Saimaa. Saimaa yllättää. Semmosta. Olutraati päättyy. Koffi vei voiton tältä jouluoluista näistä peruspanimoista. Ja sitten täällä nyt, tässä nyt epäreilusti Koffilla oli myös tämä karhu täällä, mutta Saimaa yllätti. Myöskin hyvät pisteet sai Keisarin jouluolut. Olvi menestyi ehkä tässä jouluoluttestistä heikoiten, mutta Olvilla on kyllä sitten tuo perusoluissa, niin kyllähän se Sandelsi on hyvää. Meiltä löytyy kanavalta muutakin oluttestiä ja Olvilta löytyy esimerkiksi uutuusmaisteluita. Ja jos tämmöiset kiinnostaa, niin kommenteissa lisää. Tai olisiko heittää jotakin ideoita teidän jostain suosikki jouluoluesta, jota olette maistanut, jota en nyt tähän raattiin päässyt. Niin pannaan ihmeessä tielläkin idäjuntteivien päässä testiin. Mutta joo, oikein hyvää viikonloppua kaikille. Siellä nyt olutta pöytetään, niin tämähän tarkoittaa sitä, että minä joudun ryyppäämään. Voi harmin paikka. Se on tuo emäntähin tuolla tyttöjen illassa, niin voi olla, että kuhunko minä tähän apuvoimia vai selviänkö sitten ihan yksin tästä, mutta voi harmin paikka, kun ryyppäämään joutuu, ei voi mitään. Mutta oikein hyvää viikonloppua kaikille ja sillä tavalla oikein hyvää jouluodotusta kaikille. Hei hei!